No niin, täällä on pelaajapoju ja nyt pelattaas vähän Minecraft-tekkiä. Ja täällä on mulla 2 maailmaa. Ja ottaa nimeksi vaikka pelaaja poju pelaajille. Se varmaankin ihan sopiva nimi. Ja no niin, nyt lähdetään tää tekkiä. Täytyy nyt tarkistaa, onko mulla cheat-modi päällä. Kun kaikki varmaan tietää, mikä on chat-modi. Se on semmonen, että sieltä voi ottaa nakamoja. Niin. Niin vähän lagaa tässä akussa. Ei lagan yhtään. Hyvä. Niin, aina pitää hakata vähän puuta. Niin onks vaan cheat-modia käytössä? Joo, ei. Frapsikin näyttää toimia. Hetkinen. Huudia. Ei, tätä muuten vois ottaa tavaraa. Ja vaikka tietää antaa tatiin. Noniin. Katsotaan joku resepti. Katsotaan sen ton resepti. No. Ja olisi kiva, jos heti löytyisi jostain jonkinlainen luolasto. No on kiva. Mutta mikä mun toi vaikeus taas on? Normaali. Mitä? Tää eka jakso saattaa olla vähän lyhyempi tästä Minecraft-tekkitistä. Tästä tulee tämmönen jännä sarja. Onks jossain zombi? Anne maksat mulle. Mitä tapahtui itses? Ai saatana. Minä tansaan. Noniin. Nyt on lassia tai hiekko. Ja heikosta tulee lasia. Oho, suo! Sinne voitais tehdä taloa. Onko täällä mitään hienoa? Miksi pitää ottaa kaikkea? Sitä on hyvä, että raakapuut. Onko hyvä idea? Tää meidän eka talous tai jakso voisi olla semmonen mineraalien etsintä jakso. Juttujakso. Ihan sama kumpi se nyt onkaan. Tuti mainamaan! Vaikka temaan! Se ei oo teikkissä kovin arvokasta. Kun saadaan tuo energikonfer tai no mikä se on energikondenser eli tehdään näin. Meillä pitää ottaa sinne 4 timanttia näitä. Kun tää on valmis. Sitten tehdään näitä. Miten se olisi tehnyt tää mustaa. Tämmönen uuni kun on tää tehty. Niin sitten laittaa niitä paljon tuon sestin.
ympärille, niin saan tämmönen kuin Energy Chest. Tän mä tarvittaa Alchemical Chest. Niin kun on se Alchemical Chesti, niin tulee se Energy Chest. Niin kun tämä tehdään, niin, ja näitä on se ympärillä paljon, niin saadaan ottaa vaikka semmosen yläkulman timantta. Niin se kopioi niinku timanttia. Ai niin. Ai anteeksi. Noniin. Ottakaa mun pitää käydä äkkiä tuolla. Tämä varmaan stoppaan tähän. Ja semmonen eeppinen juttu. Noniin. Nyt outas taas tässä. Piti käydä tosin Facekissä. Ei vittu pissiäkään ihan. Vaa! Ajatelkaa toi jos olisi vaikka esim. Lava. Anteeksi, nyt on vähän. Pakko huijata, ei tortseja heiltä. Tortsit. Otetaan sen verran, että ne nähdään vähän. No niin jo. Ai ja ironi. Ai niin, merkattais tämä perma. Mä en ite tiedä, mistä mä toki. No niin. Nyt ei tämän pian tietääkin. Vähän paloa elämään. Ettei pimeässä tarvii elää. Tää on tämmönen pornoon. No anteeksi, varmaan sanoni. Vittu jos täällä on creeperit. Mitä? Eikö tässä ole reitti? Aika ryppyökat. Mä en tiedä. Tai ei mit... Aha, tuossa on soukki saatana. Anteeksi. Joo. Niin tässä on tää Iko vähän lyhyempi tekki, no en syntä. Mä pohjahtelen vähän. Joo ja... Mitä lapset? No vittu. No niin ja... Morjesta ja tässä on... Pelaajapojuun ensimmäinen tekkit jakso, vai oliko se pojupela? No anteeksi. No niin, tekkit jakso osa 1. Morjesta.